No niin, katsotaan kuinka hallinnoidaan file manageria. Ja varsinkin siinä tapauksessa, jos olet saanut uuden karheat sivut HubSpottiin eikä file managerin ole kerännyt tulla vielä paljon täytettä. Voi olla, että tekee mieli vaan heitellä sinne tiedostoa tiedoston perään, kun se upload-toimintokin käy niin kätevästi, mutta pysähdytäänpä miettimään hetkeksi. Okei, eli File Manager löytyy päävalikostamme Content-osion alta, File Manager. Ja tullaan tosiaan käsittelemään nyt ajatuksia siitä, miten tuota paikkaa tulisi hallinnoida. Eli siis File Manager itsessään hän on paikka, mihin voidaan ladata kaikkia tiedostoja, kuvista PDF:iin, mitä halutaan käyttää verkkosivuillamme tai markkinoinnissa yleensäkin. Ja tähän aiheeseen ei tosiaan ole mitään absoluuttista totuutta. Jollekulle voi jonkun toisen tapa olla aivan vieras tyyli toteuttaa tämä, mitä tässä nyt haetaan. Mutta kaikkiin saadaan kuitenkin mukaan se ydinajatus siitä, että hallinnoidaan järjestelmällisesti file manageria kansiohierarkian avulla, eikä vaan sattumanvaraisesti heitellä tiedostoja sinne. Ja tähän tulee olemaan kaikista paras henkilöille, jotka on juuri aloittaneet HubSpotin käytön lähes tyhjällä file managerilla, koska teillä ei ole mitään, mitä pitää muutella. Saa vaan aloittaa tyhjän päältä, mutta eipä se kansioiden luonti ja tiedostojen siirtely nyt niin mittava savotta ole, etteikö sitä voisi tehdä pitkän käytön jälkeenkin vielä. Eli luodaan tänne nyt mulle joku demokansio. Laitetaan nolla siihen eteen, niin saadaan se kätsysti tuohon ensimmäiseksi. Ja avataan se siitä. Sitten voitaisiin katsoa nopeaa uploadikin. Mulla on tehty tänne tämmönen hauska demokuva, eli se on vaan tuodaan tiedosto tuohon päälle ja uploadataan se. Noin. Sitten voitaisiin oikeastaan ottaa kyseinen kuva pieneen tarkasteluun. Hyvin yksinkertainen tämmönen sketsi aiheesta. Ja eli lähdetään siis liikkeelle siitä ajatuksesta, että ei jaoteltaisi tiedostoja esim. Tiedostotyypin mukaan. Että täällä olisi kansioita, PDF:t, JPG:t, videot yms. Vaan että mietitään sillä tavoin sitä, että se jaottelu olisi niiden alueiden, missä niitä käytetään, niin sen mukaan rakennettu. Ja tosiaan, eli alimmalla tasolla olevat tiedostot tosiaan kauttaaltaan verkkosivun käyttöön. Siitä eteenpäin tulisi slideria, palvelukuvaketta, mitä tahansa nyt yleensäkin olisi web-sivuilla tosi perus kategorioita vaikka kuville. Ja siitä alaspäin kansiohierarkiassa, kun mentäisiin, niin tulisi blogia. Sen alle voisi tulla vaikka artikkelikuvat kansio, mihin sitten ne erottelisi. Samalla tasolla blogin kanssa voisi olla sähköposteja, kaikki kuvitus sähköposteja varten. Ländäreitä, minkämoista kuvitusta ländäreille, ehkä jotain bannerikansiota sinne erikseen. Ladattavat on vähän semmoinen, ainakin omasta mielestäni, että kun se nyt on kumminkin aika lailla kaikkien näiden pääsisältöryhmien käytös, niin sekin vaatii oman alueensa file manageriin. Eli aika korkealle kansiohierarkiassa sekin. Ja tämä nyt on todella todella suppea esimerkki siitä, että miten file managerin se kansiohierarkia menisi. Ja kuuluu liuta lisää kansioita CTA-bannereista, some-ikoneihin, YMS. Mutta siis lopputulemana kuitenkin tulisi olla se, että saavutetaan semmoinen piste, että joka ikinen, joka käyttää tätä teidän file manageriaanne, niin tulee olemaan kiitollinen siitä, että se on tehty järjestelmällisesti, koska silloin jokaisen teidän käyttäjän käyttökokemus on vaan yksinkertaisesti selkeää ja vaivatonta. Elikkä ei siinä sitten miettimään teidän yritykselle, käyttäjille ja HubSpot-kokonaisuudelle sopivaa kansiohierarkiaa. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.